Herkullisia ja terveellisiä katseluhetkiä tarjoaa Risellan valmis riisi. To carve the... Okay, I'll see you 6:30. I find people. Tracks look fresh. I'm very good at what I do. I gotta get you someplace safe. I don't know if I can make it that far. You can. We're gonna do it together, okay? Tracker. Uudet jaksot maanantaisin 9 Starilla. Tiedätkö tunteen? Joo. Et arvaa, miten kivaa päästä vähän ulos. Mä autan mielelläni. Hei. Hei hei! Älä huoli, se on ihan normaalia. Normaalista saat kahviakin aina edulliseen hintaan. Normaalit tuotteet, epänormaalit hinnat. Vihlominen on kovaa terävää kipua, jota voi aiheuttaa kuumat ja kylmät juomat. Vihlominen ei poistu itsestään ilman, että sitä hoidetaan. Suosittelen Sensodyne hammastahnaa potilaalleni, koska tiedän, että se toimii. Ehkä se on yksi huoli elämässä vähemmän, kun ei tarvitse miettiä sitä, että vihloako hampaita. Grandiosa toi parhaat Taffel sipsimaut pizzoihin. Maista tomaattisen mausteinen jauhelihapizza ranch sekä sour cream and onion maustettu kanapizza Broadway. Grandiosa, inspired by Taffel. Uudet pizzat, tutut maut. Äänestä ja voita matka ranchille tai Broadwaylle. Well, you're in the big leagues now. How was your vacations there? Oh, I needed one. With your 10% loyalty program discount, that's €190 for the night. Not bad. €140 for the night. Hold up. How? It's easy when you know where to look. Trivago vertaa yli 100 sivuston hotellihintoja, joten voit säästää jopa 35%. Trivago is my secret tactic. Hotelli. Trivago. Huomasin, että mun hiukset ei ole samanlaiset kuin ennen. Ne oli ohuemmat ja heikommat. Plantur on tuonut mun hiuksiin lisää volyymiä ja ne tuntuu vahvemmille. Hiukset kasvaa ja ne on kiiltävät. Mä oikeesti huomaan eron näissä mun hiuksissa. Työkaverit on kysynyt, mitä sampoota käytät. Mun hiukset näyttää niin hyvältä. Sitten on pakko suositella Planturia. Plantur 39 Fytokofeiini shampoo. Tunne ero hiuksissasi. Muista hoitonestepäivinä, joina et pese hiuksia. Kiitos, että valitset suomalaista pehmeyttä. Lambi. Olen Jyrki Paunonen, Korjamala-yrittäjä. Silmäleikkauksen jälkeen niin tosi helpottunut olo. Stressi on pienentynyt ja elämänlaatu parantunut. Ei tarvitse enää ehtiä sitä jalkatilasta niitä lasiloita. Ei häiritse ainakaan ajamista enää. Olisivatko silmäsi onnellisemmat ilman ikänäköä? Varaa silmäleikkauksen maksuton leikkauskartoitus. 50 vuotta onnellisten silmien asialla. Silmäasema. Oletko nähnyt Sketchersin suositut Glidestep-kengät? Nyt tämä tuttu design on saatavana myös hands-free Skechers Slip-ins-mallina. Skechers Glidestep tarjoaa sinulle sekä mukavuutta että tyylikkyyttä. Ja nyt myös helppokäyttöisen Slip-ins-teknologian, joka ei vaadi kumartumista tai kenkien koskettamista. Löydä lähin Skechers jälleenmyyjä osoitteesta skechers.fi. Moi. Sano vai. Älkää kokeilla näitä stuntteja kotona, se on tyhmää. Voisiko Severin lopuksi tietenkin heittää mut seinään? Tai mut... Moi. Moi. Nyt se... Moi. Sampo ja kotivideot. Uudet jaksot keskiviikkoisin ja torstaisin 8 Starilla. I've been thinking about time travel again. Why, did you hit a roadblock with invisibility?